Toi, mä kuvaan tuohon noin, niin... Kuvaako? Onks video päällä? No niin, meillä on Peltiseppan avaa tätä koneella. Eikin ei tykkää näistä tietokoneista. Ei tykkää, ei. Mankelin laittaa nää. No niin. Ei kun toisinpäin. Toista, no niin. Nyt alkaa. Oo, ja sit kelaa. Mitäs sitten? Ei sitä. Hyvin sä kelaat. Päästä vähän, laske vähän tätä tukki. Ja siitä veto päälle. Tollain sitä. Siellä sitä on pidetty. Se ei toimi välttämättä ihan näin. Tuleeko takaisin vielä? Tulee. Sieltä vielä ihan toinen on appari. No niin, Tähän näyttää ihan hyvältä vielä. Joo. Pistetään tähän suuntaan välillä. Pikku, joo. Se vähän päästään. Oho, mitä vittu? Hei, mitä vittu? Hei, onks sulla vaahtosammutinta? Onks sulla vaahtosammutinta? Mitä helvettiä? Joo, mikä Mitä vittu? Onks sulla akku hei? Alkaako se palaamaan vai mikä sillä? Onks se akku vissi poksat? Hei, onks sulla vaahtosammutinta? Ei jumalauta. Hei. Aika komea muuten. Se on se akkumissi, mikä poksahti palaa. Miten se syttyy tulleen tolla? Täytyy tehdä reklamaatiota. Joo, kyllä tehtävä tavallaan, että akku sitten tulee kesken mankelon. Hää! Tää vittu tää oikein suhissa. Tuo se vaahtosammutin, jos sulla on oikeesti jo. Vielä pallo. No, ota vettä. Siis, miten se sytty tulee oikein? Pientä mankelia kestä tommonen saattaa. Aika hauska. Tästä mä ihmettelen, mitä se voi syttyä tulee. En mäkään ymmärrä. Kohan tossa niinku... Ei jumala, eihän se ole minkään niinku tuleen kanssa tekemissä olla missään vaiheessa. Se on ilmeisesti jotain pientä. Koetas nyt. Perun paha haju sillä. Joo. Semmonen lyijyhaju tai semmonen, mikä tää nyt on. Onks tää se, kun prosessori käy liian kuumana? No ilmeisesti. Tää käy ainakin aika kuumana nimittäin. Ne vaan aika jännä. Kyllä tää huonon kiukaan voittaa. Jumalauta se on. Ei se kiehu ihan pilesle. Ei se sammu ihan hetkessä. Kyllä siellä joku hitsaa oikein kovin. Mahtaako se meinaa paukahtaa joku paikka?
En mä olisi uskonut, että se syttyy tulleen tossa. En mä. Ei olisi tullut niinku mieleen edes. Aika jännä.